nappas siitä sauva käteen. Kannattaa pitää tämä sauva tuolla ylävirran puolella. Minä pidän vasemmalla puolella, kun mä kuvaan oikealla. Tosta vaan raikkaa se veteen. Huui, kun oli raikasta vettä. On kyllä jääkylmä. Se on mitenkään noin kahket liian valahti liian alas tuossa. Ihan on kova virtaus on. Ihan on syvempi tuolta toiselta rannalta sitten vielä tuo loppu. Voi mennä polveen vähän yli. Täällä menee meikäläistä alle polveen, mutta on kyllä tuntuu, että jalat jäätyy. Ei tätä viitti kuvata kyllä. Sitten menis tuonne uudestaan, heittää kameran tänne. Niin kylmää kyllä. Vähän kääriä lahkeita ylemmäs. Ei ne pysy ne lahkeet. Täytyy nostaa sitten tuossa lopussa noita lahkeita vähän, jos meinaa kastua. Tässä on ensin matalaa. Sitten se syventyy tuossa lopussa. Lahkeita nostamaan, ettei ne kastu. No, jäi vielä. No, polven verran. Meikäläistä polveen. Ne on aika korkeat nuo polvet. Olipas se kylmä homma. Tää on kyllä jäätävä. Ei tuossa muuten mitään ton virtauksen kanssa on ongelmia, että ei se niin kovaa ole. Se veisi, mutta tuo kylmys vaan. Jalat on ihan tunnottomat. Tässä on niin pitkä tuo matka.